vaan taas jälleen kaiken karviset katsojat. Kyllä on taas niin lämmin se sää, kauhean kuuma ja tällaista ja soijaa pukkaa. No niin, väkä aurinko nyt paistaa. Vähän mustat pilvet, pilvet taivaalla, tai sanotaan tummat pilvet. Onko edes mustia pilviä olemassa? No ei. Mutta no ei nyt oikeastaan mitään erikoista, mutta mä haluaisin vaan näyttää mun uuden rakkauteni, joka viimein tuli postissa. Katsokaa mikä möltti oikeesti. Tää on ihan hirvee, sota niinku mun ei edes kunnolla sovi käteen. Tää on tällainen Blue Snowball USB-mikrofoni. Eli tällä nyt sitten onnistuu videoiden teko paljon paremmin. Siis ainakin äänilaatu paranoo, kun mä teen näitä pelivideoita. Yes, sairaan mahtavaa. Jep, jep. Mutta mennään seuraavaan aiheeseen. Erittäin hyvää päivää täältä Slavepin keittiöstä. Tänään valmistamme hunajista rosé broileria. Nyt sitä lähdetään kokeilemaan. Ensin tarvitset maustamatonta broileria, 250 grammaa, hunajaa, rosé-pippuria ja Snellmanin aito laktoositon kunnon nakki. Se on 90% lihaa. Laita levy päälle. Laita paistin pannulle vähän öljyä, ei rasvaa. Ja levitä sitä vähän paistinpannulle joka alueelle. Kun paistinpannu on lämmin, lisää broileri paistinpannulle. Ja sekoita. Lisää rosé-pippuri. Ja sekoita. Lisää hunajaa. Sen verran kuin itse haluat. Eli otat kolme nakkia ja paloittelet ne. Lisää paloitellut nakit broilerien joukkoon. Ja sekoitat taas todella hyvin ja paistat kunnolla hyvin. Laita lautaselle ja syö runsaan salaatin kanssa. No niin, se oli sellainen kokkausvideo ja toivottavasti tykkäsitte, että pistäkää peukkoa ja kommentoikaa, jos haluatte vaikka lisää nähdä tällaisia mun ihmeellisiä kokkausvideoita. Ja sen verran sanoin, että mä harvoin tuollaista ihme outoa mössöä syön. Ja siis kun mä nyt oon niin sanotusti laihiksella dietillä, siis mä syön nyt vähän hiilihydraattista ruokaa, eli periaatteessa karppaan, siis mä karppaan. Ja tuo lihassahan on erittäin vähän hiilihydraatteja, niin lihaa saa tietenkin syödä. Ja tuo makkara oli sellaista, tai nakkimakkara oli sellaista, missä 100 grammassa oli 0,3 grammaa hiilihydraatteja. Eli 3-4 nakkia tuollaista saisi niinku päivässä syödä. Ja tällaista, ja mä ajattelin, että mä tein sitä jonkun pienen ateriamuotoisen jutun, niin sitten tuon salaatin on itse tehnyt, että runsaasti salaattia, runsaasti kasviksia, siis runsaasti kasviksia, runsaasti hedelmiä pitää syödä päivän aikana, ja en tiedä noista hedelmistä, mutta kasviksia ainakin. Ja siis tuo rosé-pippuri sen takia, koska muutenkin kun mä oon allerginen kaikille pippureille,
niin tuo rosepippuri oikeasti sopii vaikka mihinkä. Se antaa tosi hyvän maun. Mä tykkään sitä ihan ylilujaa, mitä mä oon huomannut. Että ei mua sillä tavalla harmita, että mä en voi käyttää mitään pippuria. Mutta kun rosepippuria saa käyttää, kun se ei ole periaatteessa pippuria, niin rosepippuri ihan on sairaan hyvää ruoanlaitossa. Ja tällaista, että joo, mitään niihin ihmeempiä tässä, että toivottavasti tämä oli tosi kiva video ja tykkäsitte. Ja siis tämä oli vähän hiilihydraattinen ruoka, minkä mä tein. Että, eli ei, tähän ei, siis vähän hiilihydraattiseen ruokavalioon siis ei kuulu peruna, pasta ja riisi, ne kaikki pois ja leivät pois. Mutta tietysti kun on myös olemassa vähän hiilihydraattista leipää, että sitä saa syödä sitten yksi tai kaksi palaa päivässä. No, varmaan. Sitten tässä on siinä vähän huono, että maitoa ei saa juoda, koska siinähän on hirveästi kumminkin hiilihydraatteja, niin juokaa vettä sitten enimmäkseen, jos te ryhdytte karppaamaan, mutta älkää siihen yhtäkkiä ruvetko siihen hommaan, koska siihen on omat riskinsä. Mä oon kokeillut, tää on kolmas kerta, kun mä kokeilen tätä. Eli siis ensimmäisellä kerralla kävi niin, että mä olin tyhmä, että mä en vaan liikkunut. Mä ajattelin, että karppaaminen riittää. Niin mulla tuli hirveät huimauskohtaukset, niin sitten mä lopetin karppaamisen. Sitten toisen kerran, kun mä kokeilin, niin ei siitä tullut oikeastaan mitään, kun mä samalla treenasin. Ja sitten mä kasvatin vähän, yritin kasvattaa lihasmassaa. Niin eihän mun paino siitä lähtenyt mihinkään laskemaan, kun vaikka mä karppasin, niin sen lopetin. Nyt mä kokeilen uudestaan tämän ja katsotaan, miten tämä nyt menee sitten. Mutta tämä oli tällainen ruokavideo, että toivottavasti tykkäsitte ja peukko ylös ja liity Kaiken Karvasen armeijaan. Se on moro!